Edellisellä kerralla meillä oli pajat niin kuin aina. Ja mä kerron vähän, mitä me puhuttiin tuossa, kuinka mahdollistetaan helppo pääsy palveluihin pajassa. Kiitos. Ja sen jälkeen Marjatta Kekkonen kertoo omasta pajastaan ja sen jälkeen Susanna Fagerlund ja Lokinos omasta pajastaan. Me laskettiin, että noin 10 minuuttia per. Joitakin tuttuja kasvoja mun pajasta mä äsken tunnistin. Jos mä puhun nyt ihan läpi ja päähän, niin oikaskaa, että tulee oikea käsitys. No, mä yritin tyrkyttää meidän pajalle sellaista ajatusta, että kun me puhutaan siitä, että kuinka mahdollistaa helppo pääsy palveluihin, niin puhuttaisiin siitä, että mitä laki vaatii, mutta järjestöt nousi heti vastarintaan, mikä oli erinomainen asia, koska LAPE-muutos on yhteistyötä vahvasti ja järjestöt on vahvasti mukana. Lakisääteiset palvelut, joo, mutta sitten sen lisäksi on paljon palveluita, mitä esimerkiksi järjestöt tarjoaa, erityisesti järjestöt tarjoaa, joilla on valtava tarve meidän yhteiskunnassa, mutta ei välttämättä minkäännäköistä lain tai asetuksen asettamaa vaadetta. Esimerkiksi nuorisojärjestöt, liikuntajärjestöt, monenlaiset kolmannen sektorin toimijat. Tulee järjestää ajattelusta asiakkaiden osallisuuden mahdollistavaksi palveluksi. Nyt jotenkin tämän LAPE-muutoksen aikana me ollaan puhuttu paljon siitä, että pitää osallistaa. Edellisellä kerralla, kun me kokoonnuttiin, me pidin erityisesti siitä, taisi olla Vantaalla, että puhutaan asiakkaan tiimistä ja asiakkaan palvelusta. Jotenkin me tässä ne omat aivot saada kääntymään sillä tavoin. Millaista avun tarpeita sen sijaan, että pohditaan näitä palveluja? Ja mitä enemmän mä kuuntelen näitä kärkihankeasioita, näitä LAPE-muutosasioita, niin sen enemmän jotenkin tunnistan sitä puhetta, että kaikki on hoksanneet ja sisäistäneet sen, että me ei enää voida puhua siitä, että mitä me tehdään, vaan meidän on pakko alkaa puhua siitä ja siirtää se myös käytännön, ei pelkkä puhe ei riitä, käytännön työksi, että miten ne asiakkaat sitä apua saa, mitä ne tarvitsee. Pohdittiin perheitä ja todettiin, että kansakouluaapisen 60-luvulla perhe on joissakin perheissä totta, mutta aika paljon muunkinlaisia perheitä on ja kaikki perheet pitäisi tavoittaa. Ei niin, että me jotenkin lähdetään siitä liikkeelle, että on kaksi vanhempaa ja heidän lapsensa, jotka tarvitsevat apua, vaan joka ikinen perhe tulee tunnistetuksi. No, sitten me mietittiin myös perhekeskusnimeä ja sitten ajateltiin, että eihän se perhekeskus nimikään ole ollenkaan hyvä, me pistettiin kaikki uusiksi, koska sitten sehän sulkee pois ehkä osan ihmisiä, jotka ei koe, että he on perhe tai kuuluu perheeseen. Jos ei ole lasta ja jos on parikymmentävuotias tai vähän vanhempi, niin miten meneekö sitä perhekeskukseen? Hyvinvointikeskus kuulosti kyllä niin kuin semmoiselta hieronta- ja kasvohoitokeskukselta, joidenkin mielestä lähimmäiskeskus, vuorovaikutuskeskus tai vaan keskus. Mutta tietysti keskus voihan olla sitten mikä tahansa. Mutta ehkä meidän pitää tätä perhekeskusasiaakin vielä pohtia. Asiakaslähtöisyys eikä se, että meillä on palvelut ja sitten ne asiakkaat tulee sinne silloin, kun meille sopii ja meistä on kiva olla siellä töissä. Kaikkien tasojen palveluihin ei vaan matalan tason pitää päästä, pitää asiakkaalla olla helppo pääsy. Et kun me nyt ajatellaan sitä kaarikuvaa, missä on se matala kynnys ja sitten kaksi seuraavaa tasoa, niin kaikkiin niihin pitää päästä helposti niin, eikä niin, että siellä on portinvartija vahtimassa sitä eteenpäin pääsyä. Perhekeskus on paikka, johon asiakas ottaa yhteyttä, kun hänellä on joku ongelma, huoli tai tarve. Sen ei tarvitse olla suurta ja se riittää, kun se on hänen oma ajatuksensa. Perheen ei tarvitse tietää, miten ne palvelut lähtee menemään, kun sen jälkeen, kun he osaa sinne yhdelle luukulle tulla, joko konkreettisesti tai virtuaalisesti tai soittaa tai muuten, niin sen jälkeen me autetaan heitä eteenpäin. Pitää olla monta tapaa ottaa yhteyttä perhekeskukseen. Ei voi olla niin, että jossain on talo, jonka ovikelloa soitetaan. Kaikki mahdolliset konstit pitää olla käytössä. Kohtaamisia pitää olla paljon ja ne voi olla myös sähköisiä tapaamisia tai voi olla liikkuva yksikkö. Työntekijöiden pitää mennä epämukavuusalueellensa, työntekijöiden pitää pystyä liikkumaan. Perheellä pitää olla helppo mahdollisuus tulla keskustelemaan omasta tilanteesta, jotta voi spontaanisti kertoa omista tarpeesta silloinkin, kun välimatkat on pitkät tai kulkuyhteydet on surkeat. Ei tarvitse mennä. Mun lempiesimerkki on se Utsjoki, mutta ei tarvitse mennä sinne Utsjoelle, riittää kun menee Sipooseen tai Siuntioon. Helsinkiin ei pääse kovinkaan helposti, kun ehkä just työ
niin kuin 8-4 konttoriaikoina. No miten päästään helposti? Perhekeskus on palvelumuoto, joka viedään lähelle lapsen tavallista kasvuympäristöä. Kaikissa näissä meidän pajoissa ja erityistason pajoissa, missä mä olen ollut mukana, niin on puhuttu paljon siitä, että onko se lapsi, kun liikkuu, vai voisiko se olla se erikoislääkäri sieltä erikoissairaanhoidosta, kun liikkuu. Ja se on tervetullutta puhetta, ja toivottavasti niin tulee käymään. Lapset tulevat palveluihin varhaiskasvatuksen koulun kautta, mutta mikäli ei tule, niin pitää olla joku muu väylä, miten pääsee mukaan. On ne sähköiset palvelut vai mitkä palvelut. Eli palvelujen pitää mennä sinne, missä ihmiset ovat, missä ne meidän palveluita tarvitsevat ihmiset on. Lapsen pitää olla keskiössä, ei saa olla vanhemmista kiissaako lapsi apua. Itse asiassa lauantaina keskustelin yhden nuoren kanssa, jolla oli pahoinpitelyä omassa lapsuudessaan. Ja mä sanoin, että kerroitko siitä kellekään? Hän sanoi, että kelle mä olisin siitä kertonut? Mä sanoin, että no et sä ollut hoidossa. No en ollut hoidossa. Ja rupesin miettimään, että jos lapsi on kotihoidossa, häntä kohdellaan kaltoin, niin totta, kelle se lapsi kertoo? Vanhemmat tuskin varaa silloin neuvola-aikaa, kun ne mustelmat tai ruhjeet on pahimmillaan. Et meillä on oikeasti ihan hirveän isoja ja hankalia ongelmia vielä selvittämättä. Vanhemmat vaihtaa paikkakuntaa, perhe ei tule missään tutuksi. Enkä tarkoita nyt sitä, että ruvetaan jahtaamaan vanhempia, vaan kertomaan, että antakaa, autetaan teitä, ettei sitä pahaa oloa tarvitse purkaa niihin lapsiin. Kokemusasiantuntijoiden käyttöpalvelujen suunnittelussa, siitä on puhuttu paljon ja sitä on puhuttu tämän kärkihankkeen aikana erittäin paljon, ja hyvä niin. Asiakasymmärrys on sama sana, kerääminen sähköisesti, että me ei ehkä voida, me ei saada niitä tavata niitä ihmisiä riittävästi, vaan meidän pitää myös antaa mahdollisuus ottaa kontaktia meihin ilman, että on välttämättä vielä asiakaskaan. Mietitään, miten paljon asiakas itse voi määritellä avun tarvetta. Jos asiakas itse on määritellyt asiansa, kun hän hakeutuu palveluun, se toimii ikään kuin sisäänheittotuotteena. Toisinaan asiakas kuitenkin jotenkin sanottaa sen tarpeensa väärin tai kokee jonkun muun asian helpommaksi ottaa sen yhteyden meihin, ja silloin meidän pitää vaan sitten olla aikaa ja energiaa ja halua työskennellä sen asiakkaan kanssa niin, että se todellinen ongelma löytyy. Pitää päättää, minkälainen on suomalainen perhekeskus, määritellä ja brändätä se. Brändäys pitää tehdä kansallisella tasolla niin, että suomalaiset on tasa-arvoisessa asemassa ja yhdenvertaisessa asemassa. Projektisuunnitelmat ohjaa työtä, mutta muutosagenttien harteilla on paljon. Muutosagentit on varmaan tosi avainhenkilöitä tässä asiassa. No miten se asiakas löytää palveluista? Me mietittiin erilaisia malleja, mitkä voisivat olla hyviä. Voisi olla perhekeskus.fi tai sitten se 113-numero, mihin voi soittaa. Netin kautta me ei voida kaikkea ohjata. Itse asiassa tänään mun Hesarissa oli just juttu, jos ehditte lukea. Ihmiset, jotka ei käytä nettiä tai ei pysty käyttämään, niin me ei voida kaikkia palveluja sinne viedä. Valtakunnallinen portaali, Suomi.fi-sivusto on uusiutumassa ja se, mitä meille esitettiin, vaikutti tosi lupaavalta. Poliisilla on hanke, mihin voi soittaa ja kysyä käytännössä melkein mitä vaan. Päijät-Hämeessä on Hyvis ja toi Relationships on ulkomainen esimerkki. Voitte käydä kurkkaamassa, minkälaista palvelua siellä tarjotaan. No, työtä pitää tilastoida, pitää mitata, onko perhekeskus järkevää. Mittari on tärkeä, se mitä mitataan, niin sitä tietoa me tietenkin saadaan. Asennemuutos, kuinka voin auttaa asenne vallitsevaksi, eikä sillä tavalla, että asiakas jotenkin häiritsee mun elämääni, mikä valitettavasti nyt kyllä sit aina silloin tällöin tuolla arjessa tuntuu ihan tutulta. Asiakkaiden aito, todellinen kuuleminen, dialogi, kynnykset. Me puhuttiin vähän siitä, että ei olisikaan niin kuin matalan kynnyksen, vaan olisi kynnykset on, et ei minkäänlaista kynnystä. Miten asiakas löytää palvelun, ammattilaiset liikkuu, seuranta ja jatkuva kehittäminen. Et nyt kun tässä 2 vuoden aikana kehitetään, niin se ei ole sitten niin kuin tämä maailma jo valmis, vaan sitten jatketaan kehittämistä eteenpäin. Luulen, että se oli viimeinen. Haluuko ryhmä lisätä? Ryhmä pyörittää päätänsä. Eikö meitä oikeasti muita kuin me 2? Kuka muu oli viimeksi mun kanssa? Ei. Olihan sekin aivan. Ette halua lisätä? Ei kukaan. Ainoastaan, että on eri mieltä siitä perhekeskussanasta, että joo. Se on ihan hyvä. Okei. Joo, siis meillä oli, jo me oltiin monesta asiasta kauhean eri mieltä, että on tämä puheenjohtajan kiitollinen tehtävä, että hän saa kertoa, mitä mieltä me oltiin, vaikka keskustelu oli tietysti laajaa sitä
asian tiimoilta. Mutta mennään eteenpäin ja Tuuksa Marjatta sitten seuraavaksi.